Moikka ja tervetuloa uuden Kaospodi-jakson pariin. Tänään me puhutaan sellaisista ihmisistä tai ihmisryhmästä, jotka on tottunut olemaan kilttejä tai helppoja tai joustavia. Niitä ihmisiä, jotka ei valita, ei sano vastaan, eikä halua aiheuttaa mitään turhaa vaivaa muille ihmisille. Ja tästä syystä tämä ihmisryhmä on sellainen, jotka uupuu tosi helposti. Niin tässä jaksossa puhutaan siitä, että miten Huomaako, että rupeaa lomat lähenee ja kieli menee entistä enemmän solmuun? Eli tässä jaksossa puhutaan siitä, että miten se miellyttämisen halu voi hiljalleen syödä ihmistä sisältäpäin. Että miten se on voinut suojella meitä joskus lapsena, mutta aikuisena siitä onkin tullut semmoinen ansa, mistä me ei päästä ylös. Että miten se rajojen vetäminen ei ole tässäkään asiassa itsekkyyttä, vaan se on elinehto. Ja ennen kaikkea, että miten voi opetella elämään itselleen ilman jatkuvaa tarvetta tulla kaikkien ympäröivien ihmisien hyväksymäksi. Mutta tässä teille tämmönen pieni alkuräpätys ja sit mennään itse asiaan, koska moni meistä kasvaa semmoisessa ympäristössä, jossa se oma tila ja tunne-elämä jääkin toissijaiseksi. Lapsuudessa opitut tavat suojata itseään saattaa kehittyä huomaamatta todella pysyviksi toimintamalleiksi. Kun lapsi aistii, että hänen hyvinvointinsa on sidoksissa toisten mielialoihin, niin hän oppii olemaan näkymätön. Hän oppii vaientaa ne omat tarpeet, tunteet ja toiveet, jotta se ympäristö pysyisi mahdollisimman vakaana. Ja tämä näkyy esimerkiksi tilanteissa, jossa lapsi ymmärtää, että vanhempien hermostuneisuus, väsymys tai viha saattaa laueta, jos hän ilmaisee tyytymättömyyttään tai tarvetta. Tällainen lapsi kasvaa sitten usein aikuiseksi, joka ei ole varma, mitä mä itse haluaisin. Hän saattaa olla tosi taitava lukea niitä toisten tarpeita ja tunteita, mutta se omien tunnistaminen ja sanottaminen on tosi vaikeaa. Ja kiltteys ei ole tällöin tietoinen valinta, vaan tosi syvälle juurtunut selviytymiskeino. Ja se on tapa olla turvassa ja hyväksytty ja rakastettu. Ja kuitenkin sen kiltteyden takana on usein se pelko. Pelko siitä, että ilman sitä jää yksin tai tulee hylätyksi. Mä oon sitä mieltä, että kiltteydessä ei sinänsä ole itsessään mitään pahaa, mutta kun mietitte, mistä se, jos oot tämmönen ihminen, että mistä se sun oma kiltteys juontaa juurensa, eli mistä se johtuu. Koska aikuisena tämä kiltteyden rooli voi käydä tosi uuvuttavaksi. Ihminen, joka aina mukautuu, niin menettääkin yhteyden omaan itseensä. Ja kun rajat puuttuu, niin siitä elämästä tulee tosi kuormittavaa ja epämääräistä. Tuntuu siltä, että se elämä tapahtuu jossain muualla, että sä itse vaan seuraat muiden rytmiä. Ja tällöin voikin herätä kysymys siitä, että kuka mä oikeasti oon, jos mä en ookaan enää vaan se kiltti. Niin kiltteyden ymmärtäminen ei ole itsensä syyllistämistä, vaan se on tosi lempeätä katsomista taaksepäin ja aitoa toteamista, että tämä tapa toimi silloin ja tämä auttoi mua ja tämä palveli mua hyvin silloin, mutta en mä tarvi sitä enää, mä en tarvi sitä suojelua tältä toiminnalta enää. Se on se ensimmäinen askel kohti aitoa itseä, sen äänen löytämistä, joka on ehkä vuosia ollut hiljaisella. Koska se miellyttäminen ja ystävällisyys voi ulospäin näyttää tosi samalta, mutta niiden motiivit eroavat toisistaan kuin yö ja päivä. Koska ystävällisyys on vapaaehtoista, se on aitoa ja siinä on mukana lämmin yhteys itseen. Ja se syntyy halusta toimia hyvän puolesta, eikä mistään pelosta tai velvollisuudesta. Kun miellyttäminen sen sijaan on reaktiivista, koska se kumpuaa tarpeesta tulla hyväksytyksi, vältellä sitä konfliktia tai olla varma, ettei aiheuta toiselle pettymyksiä. Sen miellyttämisen taustalla on usein syvä epävarmuus siitä omasta riittävyydestä.
Jos mä sanon ei, niin sit mä en kelpaakaan. Tai jos mä oon eri mieltä, niin mut hylätään ja mun kanssa ei enää haluta olla. Ja nämä sisäiset uskomukset ohjaa meidän käyttäytymistä niin, että ihminen alkaakin elää muiden toiveiden ja odotusten kautta. Että saatetaankin huomata vasta jälkeenpäin, että suostuinkin johonkin, mitä mä en olisi oikeastaan halunnut tehdä. Tai sitten, että mä sanoin nimenomaan, et sanonut. Että jätitkin sanomatta jotain tosi tärkeää, koska sä pelkäsit sitä reaktiota liikaa. Ja se arkihan on täynnä semmoisia pieniä hetkiä, joissa se miellyttämisen ja ystävällisyyden ero näkyy. Eli kun sä sanot kyllä, vaikka sä oot väsynyt, kun sä naurat kommentille, joka sattuu, kun sä nielaset sen mielipiteen, vaikka sun sydän kiehuu ja sua ärsyttää, tai jotenkin pitäisi aina muistaa se, että ystävällisyys sallii sen rehellisyyden. Et kiitos kutsusta, mutta mä en jaksakaan tänään. Miellyttäminen nielee sanat ja pakottaa hymyilemään. Miellyttäminen kuluttaa, koska se vie jatkuvasti energiaa, kun ihminen elää ulkoapäin ohjatusti eikä saa tilaa olla oma itsensä. Niin se synnyttää kaunaa, katkeruutta ja tunnetta siitä, että ei tule nähdyksi tai arvostetuksi. Vaikka itse on luonutkin sen roolin, jossa oma ääni jää sinne taka-alalle. Mutta ystävällisyys ei ole mitenkään itsensä unohtamista. Se on tekoja, jotka kumpuu siitä yhteydestä eikä pelosta. Ja ystävällinen ihminen voi vetää rajan, sanoa ei, olla eri mieltä ja silti olla lämmin. Miellyttämisen lopettaminen ei tee susta kylmää tai itsekästä, että se tekee susta paljon aidomman. Ja kun ihminen on pitkään elänyt muiden odotusten mukaan, niin pieni askel itsensä puolelle voi tuntua tosi suurelta kapinalta. Ja sitä se vähän usein onkin. Se on vähän semmoinen sisäinen vallankumous, jossa se vuosien totuttu malli alkaa murtua. Ja tämä niin kutsuttu kapina ei ole aina näyttävä tai äänekäs, vaan se voi olla tosi hiljainen, mutta mullistava päätös. Esimerkiksi tänään mä sanon ei, tai tänään mä puhun totta, tai tänään mä valitsen itseni. Ja se kapina voi alkaa sellaisesta väsymyksestä, että siitä hetkestä, kun sä et enää jaksa miellyttää, ja kun koko keho vastustaa sitä, että taas joutuu luopumaan omasta ajasta tai rauhastaan, jotta toiset olisi tyytyväisiä, tai että se joudut taas pienentää itseesi, jotta muut ei ärsynyt siitä, että kuinka iso ja räiskyvä sä oot. Se voi näkyä semmoisena pieninä eleinä, se voi olla viesteinä, jossa kieltäytyy kohteliaasti, mutta selkeästi, tai ilmeenä, joka ei enää peitä loukkaantumista. Päätöksenä siitä, että ei enää pyydä anteeksi sitä omaa olemassaoloa. Toisinaan kapina on myös näkyvä ja raju, koska silloin se vanha rooli putoo pois kuin kuori, eikä enää halua pitää yllä kulissia. Ja tämä voi johtaa tosi isoihin muutoksiin ihmissuhteissa, työelämässä tai sitten omassa elämäntavassa. Se voi herättää pelkoa, että miten muut reagoi. Mitä jos mä jään yksin? Mutta usein just tämän läpikulkeminen mahdollistaa uudenlaisen vapauden. Kapinahan ei itsessään ole tuhoava, se ei ole kostoa tai vihaa, se on uudelleen rakentamista. Se on semmoinen prosessi, jossa ihminen alkaa kysyä, että mitä mä oikeasti haluan? Mikä on mulle totta? Ja se on itseensä palauttamista itselle. Tunteiden, rajojen, halujen ja sen levon oikeuttamista. Koska se kapina ei ole loukkaus ketään kohtaan, vaan sehän on rakkauden teko sua itsees kohtaan. Mutta se, että vaikka sä kokisit tämmöisen kapinahetken itsesi kanssa, niin miellyttämisen lopettaminenhan ei tapahdu kuitenkaan oikeasti hetkessä. Se on prosessi, joka vaatii pysähtymistä ja harjoittelua ja ennen kaikkea armollisuutta. Et se ensimmäinen askel on mun mielestä tietoisuus, että kun sä alat huomata, että missä tilanteissa toimit automaattisesti muiden ehdoilla, niin siinä kohtaa sä voit alkaa opetella sitä uudenlaista toimintatapaa. Käytännössähän tämä voi tarkoittaa sitä, että ennen kuin sä vastaat myöntävästi pyyntöön tai kutsuun, niin sä pysähdyt hetkeksi ja kysyt itseltäsi, että hei, haluanko mä ihan oikeasti? Jaksanko mä ihan oikeasti? Ja vasta tämän jälkeen sä annatkin sen vastauksen.
niin saatat huomata, että se vanha tapa vastata heti kyllä on tiukassa, mutta jo se, että sä tunnistat sen, onkin jo iso muutos. Toinen tärkeä asia on rajojen vetäminen ja sen hyväksyminen, että kaikki ei tule pitään siitä. Se, että sä alat sanoa ei, voi vaikeuttaa ja aiheuttaa hämmennystä tai pettymyksiä sun ympärillä, ja se kuuluu asiaan. Koska aina kun me muutetaan meidän vuorovaikutustapaa, niin ympäristöhän reagoi. Mutta muiden reaktio ei määrittele sitä, mikä on sulle oikein tai tarpeellista. Aloita pienestä, yksi rehellinen vastaus, yksi uusi raja, yksi tilanne, jos sanot ei jaksa, ilman selityksiä. Mitä enemmän sä harjoittelet, niin sitä helpommaksi se käy. Ja jokainen ei jollekin ulkoiselle on samalla kyllä sulle itselle. Muista, että sä oot turvassa. Sun ei tarvi miellyttää ollaksesi arvokas. Ja ihmiset, jotka välittää aidosti, kunnioittaa sua myös silloin, kun sä sanot ei. Ja mitä enemmän sä uskallat olla totta, sitä enemmän sä vedät puolees niitä, jotka haluaa nähdä sut semmosena kuin sä olet. Se kiltin ihmisen kapina ei ole mikään hyökkäys toisia kohtaan, vaan se on hellä ja samalla määrätietoinen teko itseään varten. Se on se hetki, jossa ihminen uskaltaa katsoa peiliin ja sanoa, että mä olen enemmän kuin tää rooli ja mä olen olemassa omana itsenäni ja se riittää. Koska se kapina ei aina huuda tai paisko ovia. Se voi olla tosi hiljainen, rauhallinen ja lempeä, mutta sisältä se on mullistava. Ja se on itsensä ottamista tosissaan. Ja pitkään jatkunut kiltteys ei kaitoa hetkessä, vaan sen juuret on syvällä. Ne on ehkä syntynyt sen lapsuudessa jo tilanteissa, jossa oli pakko mukautua selviytyäkseen. Ja siksi tästä roolista luopuminen voi olla tosi pelottavaa. Ihminen voi tuntea syyllisyyttä tai pelkoa siitä, että tulee nähdyksi itsekään. Mutta totuus on tosi päinvastainen. Vasta silloin, kun todella näkee ja kuulee itsensä, niin pystyy kohtaamaan muutkin aidosti. Koska se aito yhteys ei voi rakentua, jos toinen osapuoli peittää jatkuvasti oman minuutensa. Ja rohkeus ei ole sitä, että ei pelkää, vaan se, että vaikka sua pelottaa, niin sä toimit siitä huolimatta. Ja kun sä alat vetää rajoja, niin saatat huomata, että kaikki ei oikeasti suhtaudu hirveän ymmärtäväisesti. Joku voi loukkaantua, joku vetäytyy, mutta se kertoo enemmän heidän tarpeistaan kuin sun arvoista. Ja terveessä suhteessa rajoja kunnioitetaan, ja kun sä uskallat olla rehellinen itsellesi, niin sä vedät puolees niitä, jotka näkee ja hyväksyy sut aidosti. Tällainen kapina voi olla myös oikeasti tosi kaunis alku uudelle. Se voi herättää sen luovuuden, syvemmän itsetuntemuksen ja jopa ilon, kun sä huomaat, että sulla onkin oikeasti valta sanoa ei ja myös kyllä silloin, kun se tuntuu oikealta. Saat alkaa rakentaa elämää, joka ei perustukaan niihin velvollisuuksia pelkoon tai miellyttämiseen, vaan niihin omiin arvoihin, tunteisiin ja toiveisiin. Ja se voi tarkoittaa pieniä valintoja arjessa, lepoa silloin, kun sä oot väsynyt, tilanottamista silloin, kun sitä tarvit, tai omien mielipiteiden sanottamista, vaikka ne erois muiden näkemyksistä. Ja muista, että tää ei ole itsekkyyttä, vaan se on rehellisyyttä, läsnäoloa ja tervettä rakkautta itsensä kohtaan. Ja se on teko, jossa ei kielletä toisia, mutta ei enää kielletä myöskään itseään. Se on valinta elää todeksi omaa sisintä, vaikka se välillä horjuttaisi vanhoja rakenteita, niin se on se teko, joka vapauttaa sut. Ja vaikka se voi pelottaa, niin se voi myös tuoda elämän aivan uudenlaisen rauhan eteen, aivan uudenlaisen selkeyden eteen ja merkityksen eteen. Ja sulla on oikeus muuttua, oikeus asettaa niitä rajoja. Sulla on oikeus sanoa ei. Sulla on oikeus tulla nähdyksi sellaisena kuin sä oot. Ei vaan silloin, kun sä oot kiltti, vaan just sellainen ja sellaisena, millainen sä aidosti oot. Seuraavaksi mä haluaisin vielä vähän keskustella teidän kanssa semmoitteesta oman pään hiljentämisestä, eli yliajattelusta. Millainen olo on, kun omassa päässä pyörii 24/7 analyysi, kysymyksiä, vaihtoehtoja,
pelkoja, muisteluja, tulevaisuuden skenaarioita. Ja kun se elämä ei tunnu yksinkertaiselta, vaan jokainen valinta ja tapahtuma avaakin portin uuteen sisäiseen analyysiprosessiin. Tämä on kaikille teille, jotka pohditte vielä 3 päivää myöhemmin, että oliko se yksi WhatsApp-viesti liian lyhyt. Tai sulle, joka sä heräät yöllä murehtii jotain työasiaa, joka ei ehkä edes tapahtuu. Täällä ei tuomita. Täällä Kaospodissa me tunnistetaan. Tunnistetaan asioita ja yritetään sitä kautta muuttua paremmiksi ja terveemmiksi yksilöiksi. Hyvä. Jatkamme yliajattelun parissa. Yliajattelu on tosi helppo vähätellä. Sitä saatetaan kuvata liioitteluksi, herkistelyksi tai jopa itsensä sabotoimiseksi. Mutta jos me katsotaan tarkemmin, niin sen taustalla on usein jotain hyvin inhimillistä, koska kuten äskeisessä aiheessa, niin tässäkin niin meillähän on yritys suojella itseään. Mä oon ollut itse lapsesta asti tarkkailija. Mä opin nopeasti aistiin ilmapiiriä, lukemaan rivien välistä ja ennakoimaan. En ehkä osannut sitä silloin sanottaa, mutta tajusin, että mitä enemmän mä ymmärrän ihmisiä ja tilanteita, niin sitä paremmin mä selviän. Että turvallisuus löytyy siitä varautumisesta. Ja aikuisena tuo sama mekanismi on jäänyt mulla päälle. Ja mä yritän varautua sanattomiin pettymyksiin, kritiikkiin. Siihen, että mä teen väärän valinnan tai sanon jotain, mitä mä en voi perua. Ja tää varautuminen näkyy juuri siinä jatkuvassa ajatustyössä. Se on, kun pää olisi tehnyt päätöksen, että jos et sä osaa olla varma, analysoi vielä vähän lisää. Yliajattelu ei ole vaan siis paljon ajattelemista, vaan se on yritys hallita maailmaa, joka tuntuu arvaamattomalta. Usein se ei näy ulospäin mitenkään. Sä saatat vaikuttaa tosi rationaaliselta, rauhalliselta, harkitsevalta ihmiseltä, mutta sisällä käykin jatkuva myllerrys. Mä itse huomaan sen sellaisissa ihan pienissä asioissa, esimerkiksi viestien lähettämisen jälkeen mä alan miettiä, että olinko mä liian suora? Miltähän tuo emoji vaikutti? Unohdinko mä jotain, mitä toinen odotti mun sanovan? Ja sitten tulee tarve tarkistaa, että onko toinen lukenut viestiä. Jos ei vastaa pian, niin alkaa sitten se uusi analyysi, että suutuitko? Eikö sä halukkaan enää puhua? Oliko siinä jotain väärää? Eikö mä vastannut? Oliko mä töykeä? Niin toinen tuttu hetki, mikä on, niin mulla tulee kaupassa, että mä saatan pyöriä mun valintojen kanssa, jos mä otan tämän pastan. Vai otanko sittenkin sen, missä on vähemmän lisäaineita? Mutta mitäs hinta? Miltä se maistuu? Harmittaako mun myöhemmin, jos mä otan tämän halvemman, jos tämä maistuukin tosi pahalle? Yhtäkkiä se yksi ostosreissu onkin täyskognitiivinen työpäivä. Koska se yliajattelu näkyy myös siinä, että se päätöksenteko vaikeutuu, koska kaikki vaihtoehdot pitää käydä vielä kerran läpi. Ja usein se valinnat lykkääntyy tai jää tekemättä, ja sekään ei helpota oloa, vaan se luo uuden kierroksen analyysiä, että miksi mä en saanut aikaiseksi. Rehellisesti mä en usko, että yliajattelu katoo ikinä kokonaan, mutta se ääni voi muuttua vähän pehmeämmäksi, se rytmi voi rauhoittaa. Ja voi tulla niitä hetkiä, jolloin sen ajatukset ei enää hallitse, vaan ne on vaan siellä taustalla. Yksi tärkein asia, mitä mä oon elämän aikana oppinut, on, että ajatuksia ei tarvitse korjata. Vaan se, että se riittää, että sä näet ne, sä tiedostat ne. Ja kirjoittaminen on mulle aina ollut tosi iso työkalu. Niin kun mun päässä pyörii 100 rataa, niin otan kynän ja paperin tai mun läppärin ja alan purkaa ja kirjoittelee. Ja mä kirjoitan just niin sekavasti ja nopealla tahdilla, kun ajatukset tulee. Ja usein pelkkä näkyväksi tekeminen auttaa. Toinen keino, mikä mulla on keho. Ja mä en nyt tarkoita mitään joogaa tai hengitysharjoituksia tietyllä tekniikalla, vaan sitä, että pysähtyy ja antaa itselleen hetken ilman päämäärää. Mulle se on usein ollut vaan lattialle makaamaan meneminen, kädet vatsalle, silmät kiinni, ei mitään tekemistä, olla vaan, tai sohvalle, tai sänkyyn. Ja sit kun keho saa viestiä, että sä et ole nyt vaarassa, niin se mieli alkaakin hiljalleen uskoa. Ja mä haluaisin vielä semmoisen lempeän muistutuksen antaa tähän kolmanneksi, eli kaikki ei ratkee ajattelemalla. Ja kaikkia asioita ja ongelmia ei tarvitse ratkaista tänään. Ja ennen kaikkea, tämä on
todella todella tärkeä. Kaikki sun ajatukset ei ole totta. Osa on ihan vaan sun omia ajatuksia. Tämä on ehkä yliajattelijalle vaikein oppi, koska meille ajattelu on tapa kontrolloida. Me uskotaan helposti, että kaikki ajatukset on hyödyllisiä, tai ainakin totta. Mutta joskus se ajatus on vaan tunne, joka onkin saanut muodon. Tai pelko, joka on pukeutunut niihin järjenvaatteisiin. Ja kun sä opit sanomaan ajatuksille, että hei, mä näen sut, mutta mä en usko sua tänään, niin se muuttaa jotain. Sitten ei käykään enää jokaista ajatusta läpi kuin jotain tieteellistä tutkintaa. Vaan sit voikin huomata, että voi jättää jotain asioita kesken. Katsoo niitä vähän kuin pilviä taivaalle, että jaha, taas tuli tuo tuttu ajatus. No joo, on vieläkin täällä, okei. Ja ajatukset, jotka joskus tuntuu totuuksilta, niin alkaakin menettää sillä tavoin sitä otetta susta. Ei siksi, että ne olisi poistunut, vaan siksi, että mä en enää pidäkään niitä kaiken keskipisteenä. Mutta yliajattelu ei tee susta mitenkään heikkoa tai epäonnistunutta, vaan se kertoo siitä, että sä oot todennäköisesti ollut joskus tilanteessa, jossa se ajattelu on ollut sun keino selviytyä. Mutta nyt ehkä on aika opetella toisenlaista selviytymistä. Ei tarvitse ajatella vähemmän, riittää, että sä ajattelet pehmeämmin, että ei ole ajatusten kanssa yksin, että ei tarvitse tietää heti kaikkea eikä selvitä yksin. Koska sä et ole yksin sun pään kaaoksen kanssa. Haluan antaa tähän loppuun vielä semmoisen esimerkin tästä mun henkilökohtaisesta yliajattelusta kavereiden kanssa esimerkiksi, niin mä olen hyvin avoimesti kertonut mun kavereille, että mulla on tämmönen tapa. Ja sitten me on sovittu, että mä voin tarkistaa. Elikkä mun kavereiden kanssa mulla on sopimus siitä ollut aina, että jos mulla on semmoinen olo, että mä lähden pyörittämään, niin mä voin tarkistaa keltä vaan, joka on kuullut sen keskustelun tai ollut osana keskustelua, yleensä siltä, kenelle mä juttelen, niin kysyä, että hei, että mä koin tän nyt näin, että onks mä ihan pöhkö, että menikö tää nyt mitenkään näin. Ja sit mun kaverit vahvistaa, että no joo, olit sä ehkä vähän jyrkkä, tai sit joo, ei mitään, että niinku toi on nyt vaan sun omassa päässä. Niin silloin mä saan myös siihen sen sellaisen ulkopuolisen näkökulman, ja sit siinä on vaan se, että tää on semmonen kikka, mikä toimii vaan, jos sä luotat siihen toiseen ihmiseen. Mut meillä tää on aina toiminut tosi hyvin. Olen onnekas siltä osin. Mutta hei, kiitos, että kuuntelit tän ehkä taas pikkasen sekavamman, kun en ole hetken nauhoitellut, niin pikkasen ehkä oli tämä ja edellinen jakso vähän sekavia, mutta ei se mitään. Tästä tää taas lähtee. Ja teidän kannaltahan tilanne ei ole muuttunut mihinkään, kun joka viikko on ihanasti tullut uusi jakso. Ja hei ei muuta kuulkaa, kun kevät rupeaa olemaan aika pitkällä. Nyt nautitaan auringon säteistä ja tulevan kesän tuoksuista. Ei muuta kuulkaa, kun kivaa loppuviikkoa sulle, nähdään ensi maanantaina. Käy seuraamassa @kaospodi TikTokista ja Instagramista ja käy jättämässä vielä kysymyksiä, vastauksia, ihan mitä tahansa sinne Instagramin puolelle vaikka, niin palataan asiaan siinä paikalla. Moikka!